So let's hope he didn't break anything and can do fast runs. It's getting really interesting now. Joo, toivotaan, ettei Möisentelä mennyt mitään rikki tuossa, mutta pääsee ainakin omivoimin radalta pois. Että jos sinnekin vaan semmoinen paukkuu, koska niitä nyt ollaan täällä hakemassa ihan oikeesti. Ehdottomasti niin Ville Haakalla oli vähän pientä sähköjumppaa, ei siis vikaa, vaan pientä sähköjumppaa tuossa mennä viikolla, mutta toivon mukaan kaikki on nyt kunnossa ja saadaan kunnon aikoja molemmille herroille. Kyllä, ja meillähän tietysti kilpailu on aina kussakin luokassa voi vaan voittaa yksi, mutta lähes kaikki voivat ajaa ennätyksiä. Ja sitähän me toivotaan tasapuolisesti kaikille, että go, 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 go. Latu on mainio ja keli on vielä mainiompi. Niin kyllä, ja se kun saa oman ennätyksensä aikaiseksi, se tuntuu todella hyvällä. Sitä ei käy kieltäminen. No niin, ja näin sitten. Virtaava Haaka kohti viivaa ja katsotaan, kuinka ukkojen käy.